Huomenta, huomenta. Hei, lata, nyt, noin! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! No niin. Kristo Päivinen. Kristo, se on vaarallinen mies. Kokemusta on. Missä? Siinä se sätki niin kuin joku kärpänen. Sopii yrittää. Mitä? No vai niin. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitila. Ei sitä kannata tuhota, jos toinen tekee yhden pikkusen virheen. Ihanko tosissaan sä oot sitä mieltä, että mun pitäis mennä johonkin yksilöterapiaan? Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. No ei tietenkään. Velimiehiä vai? Sekä vanski. Katos. 30 €. Orpaatulen että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhta. Onko mä sun mielestä paha ihminen? Sillalta alas. Ai helveti! Halvemmaksi tulisi heittää tannekin. Tää on iskemättömät tukiryhmä väkivaltaisille miehille. Taikavarma. Takahuoneeseen takalukkoon. Älä välitä. Sitä paitsi ei se Stellansin kassa yhdessä tunnissa kovin paljon karttus. Ja onhan se kansalaisvelvollisuus käytävä täyttämässä. Musta mies! Tappomelke. Kyllä on! Ossi. Oi. Minkä ihmeen takia? Orpaatulen että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhta. Tää on joskus aika rähmäkäpälä. Ai, kiitoksia. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Ja hyvää päivän jatkoa. Sinne meni Osteri Ossi. Ja minä vielä autoin sitä sovimaan riitansa Paulan kanssa. Tän ja hei. Haluut sä turpaas? Mitä?
Musta 8, punainen 15. Rakkaudella. Perunamuusia. Ismon salaisella nakkikastikkeella. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan. Sinne meni! Seppo. Tanja mielessä. Oi kunta rakas, sun pitää pyytää Ossilta parempi tuoli. Oi perhana sun kanssas! Tästä täytyy tulla meille oikea lemmenloma.